voiko tämä olla totta? Mihin porukkaan mä oikein olen liittynyt? Voi helkkari, tästä tulikin poliisitapaus. Siinä olikin pojilla kiire. Muumipappa. No mitä nyt? Mene äkkiä kotiin, kaupungissa liikkuu murhaajia. Keskuspankissa on ammuttu 2 virkailijaa ja 1 vartija. Miten ne voi tietää siitä jo? Miksi sinä tuommoista kysyt? Kunhan vaan mietin. Pankkivirkailija oli varmaan ehtinyt painaa äänetöntä hälytysnappia, joka oli yhteydessä poliisilaitokselle. Okei, mutta mun pitää nyt mennä. Minne? Tuonne. Ei, kun menet heti kotiin. Niiskuneiti tulee varmistamaan, että menet kotiin. Mennään, muumipappa. No perkele. Agenttilaskostus. Iltaa, agentit Käsiveska ja Tikkukarameli. Näittekö ketään matkalla tänne? Ei ketään muumipapan lisäksi. Tiedusteliko hän määränpää tänne tai mitään ylipäätään? Hän ei edes kysynyt. No hyvä. Ai niin, näimme 2 aseistautunutta niiskua juoksemassa ulos pankista, mutta en usko heidän liittyvän tapaukseen millään lailla. Kuulostaa aika kaukaa haetulta, en usko siihen itsekään. Vihdoinkin tuo läski sammui. Hemuli on varmasti vihainen, kun en ole ajoissa. Pitää keksiä joku tekosyy. Saatanan portaat. Olet myöhässä. Missä olet ollut? Sininen yksi sarvinen raiskasi minut matkalla tänne ja söi vasemman keskisormeni. Voi muumipappa, saisinpa euron kolikon joka kerta, kun kuulen tuon saman tarinan pahasti epäonnistuneen murhaajan kertomana. Murhaaja? Sinä se et sitten ymmärrä yhtään mitään, saatanan idiootti. Tämänpäiväinen työsi oli täysi fiasko. Mene nyt pois, mun pitää selvittää ajatuksia. Selvä. Hei, odota, minulla on kysyttävää. No nopeasti. Miksi osa porukasta nukkuu lattialla, kun jotkut nukkuvat sängyissä? Jos teet työt hyvin, saat nukkua sängyssä. Lattialla nukkuvat eivät ole tehneet töitään kunnolla. Ja siellä sinäkin vietät tämän yön. Mikä hirveä hinku ihmisillä on olla töissä? Hei, tämä ole häppeistä. He ovat nyt täällä. Viimeinkin. Jo oli aikakin. Meillä oli vähän kiireitä. Te olette agentit Laskostus ja Käsiveska, oletan. Kyllä olemme. Hienoa. Homma on tämä. Kuten varmasti tiedättekin, että huomenna illalla on minun juhlakonserttini köyhien lasten hyväksi. Niin. Minulla on syytä epäillä, että joku yrittää tappaa minut huomenna esityksen aikana. Miksi ihmeessä sinut halutaan tappaa? Kuka tahansa kateellinen persoona olisi valmis tappamaan minut ihanuuteni vuoksi. Mutta kun... Maksamme teille kyllä. Menkää nyt pois ja tulkaa huomisiltana turvaamaan henkeni. Okei. Okay. Nähdään huomenna teidän kauneutenne. Ei saatana, mikä hirveä ja oma hyväinen ämmä. Hirveä diiva. Vie arvokasta aikaa Hemulin keisiltä. Niin, mutta ei tässä muutakaan voi, kun kerran saamme maksunkin. Murhaajia. Vai että murhaajia. Enhän minä halua tappaa ketään. En edes ole koskaan tehnyt pahaa kenellekään. Lupaan itselleni, että lähden täältä heti kun vaan voin. Hemuli ei voi muuttaa päätöstäni. Muumipappa. Mitä? Hemuli ottaa sinut nyt vastaan. Aha, jo. Hehehe, tyhmä paskiainen unohti kaljan. Perkeleen portaat. No niin, minulla on sinulle uusi tehtävä, mutta jos sinulla on jotain kysyttävää, niin kysy ensin, onko sinulla? Oikeastaan kyllä. Missä ne niiskut ovat, jotka lähetit avukseni? Ne ovat jo varmaan tappaneet itsensä. Mitä hittoa? Ne jäivät kiinni ja tekivät itsemurhat. Ne ovat kuin japanilaiset, ahkeria työläisiä, jotka tappavat itsensä kun epäonnistuvat. Ja kuten japanilaisiakin, niitä tulee koko ajan lisää julmetusti. Muita tyhmiä kysymyksiä. Hei, ei ollut. Hyvä. Olen joskus sanonut sinulle, että olen suunnitellut yhtä keikkaa, jonka aika ei ollut vielä. Joo. Sen aika on tullut nyt. Koska edellinen keikkasi oli hirveän kehno suoritus, laitan sinut nyt kunnolla koetukselle. Vai niin? Miten? Menet tänä iltana teatteriin. Teatteriin?
Miksi ihmeessä siellähän on tänään Tuhanna Jokiaisen hyväntekeväisyyskonsertti? Aivan niin. Kuuntele, tässä tulee sinun tehtäväsi. Sinä tapat Tuhanna Jokiaisen kesken esityksen. Mitä helvettiä? Kuulit oikein. Ihmisiä on varmasti paljon paikalla. Siinä se juju piileekin. Ihmisten edessä heidän suosikkinäyttelijöitään murhataan ilman, että tekijät jäävät koskaan kiinni. Kansa alkaa taas pelätä mafiaa. Kaikki tämä seuraa sinun onnistumistasi. Miksi hänen pitää kuolla? Siihen on vain yksi oikea vastaus. Hän on aivan hirveä ämmä, joka ei edes osaa tanssia. No huhhuh. En voi vieläkään uskoa, mutta kai se sitten niin on. Miten minun se pitäisi tehdä? Sinä olet piilossa teatterin vasemmalla puolella sijaitsevalla parvella olevan valtavan pylvään takana. Sieltä ammut hänet tarkkuuskiväärilläsi. Sinun tulee tappaa hänet auringon laskun aikana. Ei sitä ennen eikä sen jälkeen, vaan niiden kahden välillä. Menenkö yksin? Ei vaan, saat mukaasi 4 niiskua. Niin ja muumipappa, älä kuse tätä hommaa. No niin, agentit Ruskapuska, Läskipaska, Tikkukarameli, Kesäkullervo, Kamelin Pieru ja Käsiveska, onko ohjelmamme nyt kaikille selvä? Ei. Olisitte kuunnelleet, idiootit. Kerro heille vielä agenttilaskostus. Katsomme vain, ettei hänelle käy mitään. Mutta entä jos joku viisas ihminen päättäisi hyökätä hänen kimppuunsa? Siksi meillä on aseet. Esitys alkaa kohta, mennään tuonne takariviin. Ja pitäkää turvat tukossa. Väkeä on aika paljon. Ennen kuin käymme läpi varasuunnitelman, niin kysyn teiltä, kusettaako ketään? Miksi sinä tuommoista kysyt? Hemuli sanoi, ettei tätä hommaa saa kusta ja nyt yritän sitä ehkäistä. Aijaa. Mua kusettaa. Käy nopeasti. Mikä kesti? Hei tulupissa, niin jäin runkkaamaan. Perkeleen puuha pete, onko kellään muulla kusihätä? Mulla on paskahätä. Olkoot vaikka kuukautiset, ei ole aikaa paskohalles. No voi paska. Nyt se suunnitelma. Auringon laskun aikana minä tapan päätähden. Jos ihmiset huomaavat meidät, ajatte heidät pois singolla ja liekinheittimellä. Jos jotkut tulee tänne parvelle, tapatte heidät heti. Hyvät naiset ja herrat, saanko esitellä hyväntekeväisyyskonsertin emännän, Tuhanna Jokiainen? Meidän vuoro, nyt kaikki paikoilleen, mahtaa tulla tylsää odotellessa. Siinä kyllä ämmällä Piri toimi. Mitäs vittua? Voi vittu, aurinko on jo melkein laskenut. Nyt tulee kiire. Kiitokset kaikille, olitte aivan mahtava yleisö. Näin konsertin lopussa onkin tullut aika viimeisimmälle kappaleelleni. Paremminkin viimeiselle. Ihan turhaan me tänne tultiin, mitään ei tapahtunut. Niin. Ajatelkaa positiivisesti. Saimme ilmaiset konserttiliput ja saamme palkkion seisomisesta. Miten nämä kaikki ihmiset ovat tulleet tänne vapaaehtoisesti? Ei sitä kuule nipsu tiedä, ehkä niillekin on maksettu tästä tai niiden henkiä on uhattu. Nyt äkkiä pois. Kuulkaa minua. Pysykää kaikki aloillanne, me hoidamme tämän. Hyökätkää. Kaikki agentit vetävät.
Näyttäytykää. Ovatko kaikki tässä? Ei, muusta poika kuoli. Meidän on päästävä täältä nyt heti pois. Varo. Apua.